Terve, se olisi nyt perjantai. Mä oon ollut kotona vähän alle pari tuntia. Mä pääsin jo ennen 4. Tuolla on nyt ympäri päivää tullut vettä, mikä on ihan jees, mä tykkään. Ja silloin kun mä kävelin kotiin, niin siellä tuli jopa räntää. Ja nyt siellä näyttää tolta. Pyörätiet on ihan jees kunnossa. Et siinä on se hyvä juttu. Ja niin kuin tää säistä horina jo varmaan kertookin, niin ei ole oikeastaan mitään ihmeellistä tällä viikolla tapahtunut. Viikon isoin kohokohta taisi olla se, kun mä maanantaina vetäisin kebabin, ja se kertoo jo aika paljon. Ei ois passo mummo kiusannut. Ja mä vetäisin tossa just naamariin. Mulla oli tämmönen tuliaisputeli. Tämmönen kuin Pacardi, Carta Blanca tai jotain rommia. 37,5 volttista. Ja sitten 200 millilitraa. Semmonen meni. Se oli ihan jees. Se upposi hyvin raakanakin. Ja nyt mä mietin sitten, että mitä sitä tänään oikein tekis. Tekis mieli keksii nyt jotain niin sanottua ajanvietettä. Mulla on nyt muutama leffavaihtoehto, minkä välillä mä pohdiskelen, että mitä mä kattosin. Yksi on Manaaja. Toinen on Evil Dead. Kolmas on Hohto. Legenda leffa. Niin monta kertaa nähty, että en tiedä. Ja sitten Hellraiser. Sopisi hyvin nyt tähän niin kuin teemaan, kun mulla on Hellraiser paita. Tai sitten voisi katsoa jonkun näistä Painajainen Elm Streetillä leffoista. Ehkä se olisi sitten se ykkönen, jos joku pitäisi katsoa. Mutta pitää nyt sitten katsoa, mitä tapahtuu. Mä mietin kanssa, että nyt, kun tänään varmaan pitäisi jotain kokkaillakin, että mitä he sitten olisi. Että jääkaapista nyt löytyy tällä hetkellä. Sieltä löytyy makkaraa, appelsiinimehua, se ei liity kokkailuihin mitenkään. Muutaman roiskeläppä. Ja sitten voita. Ja sitten sipulia. Yksi porkkana. Perunoita. Valkosipulia. Savutsili. Kastike. Ja sitten Texas Pete. Ja sitten siellä on muutama pussi makaronia. Ja on tuolla kaapissa sitten vielä leipääkin. Noista pitäisi nyt kehitellä sitten jotain. Mutta kaipa se sitten siitä. Ja mä en tiedä, oliko mulla oikeastaan mitään sen ihmeellisempää. Päätin nyt tehdä tämmöisen perjantai-videon kuitenkin. Koska mulla olisi jäänyt hämäämään jostain siellä nyt tekemättä. Mutta ehkä mä jatkan täällä mietiskelyä ja lopetan tän tähän. Tuolla on tommonen. Mut joo, ei mitään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Morjes.